Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä ihan lyhyesti mietin tota, näitä asiantuntijahommaa, esimerkiksi tätä UPIA, ulkopoliittista instituuttia. Koska hehän siis eivät osanneet ennakoida ollenkaan tätä Ukrainan hyökkäystä. Ja koko ajan he niin pyrkivät pois sulkemaan kaikki tämmöiset sotilaalliset asiat ja erilaiset skenaariot ja vaihtoehdot. Mä oon sen verran tutkinut nyt tätä upia, että mulla on paljastunut, että kysymyksessä siis on tämmöinen organisaatio, jota ei paljon kukaan seurannut. Se on siis tämmöinen tavallaan hallituksen tämmöinen työrukkanen, eli että saadaan sitten mukaan asiantuntijoita sinne taakse. Eli otetaan, kun yliopistoista löytyisi kyllä asiantuntemusta, mutta kun ei kaikki ole kerro ihan sopivia asioita, niin tämä UPI saadaan kertomaan juuri sellaisia, mitä halutaan. Ja niitä kiinnostaa ympäristöasiat ja EU-asiat. Ja tiedätte, tämmöisiä asioita ne miettii. Niillä ei ole minkäänlaista pätevyyttä sotilasasioihin, eikä talousasioihin, eikä tällaisiin. Mutta nyt tässä jostakin syystä lehdistö ja varmaan nämä poliitikkojen ehkä joku ministerin avustajat, kun siellä kerran on pääministerin erityisavustajakin siellä hallituksessa, niin he ovat keksineet, että syötetäänpä lehdistölle niin, että saadaan tämä UPI, ulkopuolinen instituutti, vahvasti esille. Ja niin heitä sitten haastatellaan asioissa. Ja siis ne asiat, jonka he pyrkii, he pyrkii siirtämään kaikki skenaariot, sotilaalliset skenaariot pois ja keskittymään sitten näihin EU-asioihin tietysti ja se ympäristöasiat on siellä taustalla tavallaan. Eli tämä on tavallaan sivuuoma, johon heillä ei todellisuudessa ole kompetenssia, ei minkäänlaista pätevyyttä, eikä heillä ole edes kiinnostusta siihen. He vyöryttävät sitten näitä mielipiteitä, jotka voi sitten kuka tahansa esittää, ei ne mitään todellisia asiantuntijamielipiteitä. Sen sijaan sotilasasioissa löytyy tosiaan tämä kenraali Meri Pekka Majuri, sitten löytyy tämä tuota EVP Eversti Kari ja sitten tuo johta, mikä se nyt oli, johtamistaidon laitoksen johtaja tämä Eversti. Niin he, mutta nyt siis tästä koko keskustelusta puuttuu sellainen ajattelumalli, että mitkä ovat ne vaihtoehdot, mitä niistä seuraa mikä on Suomen todellinen puolustuskyky, missä on sen heikkoudet. Pekka Toveri vähän puhui, mutta niistä ei varsinaisesti puhuta. Mitä me tarvitsisimme, kuinka paljon aseita tarvittaisiin heti, jos ajateltaisiin nostaa tätä puolustusvalmiutta. Mitä sieltä Natosta voisi olla tulossa. Mikä Putinin vaihtoehdot, miten hän toimisi eri vaihtoehdossa. Ei sen sijaan, että hän on vain hullu tai jotakin hulu, tai hörhö tai mörkö, niin ei se niin kuin ratkaise meille vaan minkälaisia vaihtoehtoja. Ja kun tämä Upin, niin kuin Mika autollakin on, on oppinut jakamaan ihmiset ja johtajat mörköihin ja suosikkeihin, hän niin kuin, todella toimii tällä tavalla, niin tästä, tästä puuttuu niin sellainen todellinen syvä analyysi, koska se ei ole tiedettä ei elämä ole sellaisella tavalla tiedettä. Mistä sä kootat, se on tapahtumia. Et sä voi mennä Putinin aivoihin ja tehdä jonkinlaista tutkimusta sieltä ja saada sitten lopputuloksena, mitä hän seuraavaksi tekee. Nämä asiat on paljon monimutkaisempia, monisyisempiä ja niitä pitäisi tarkastella kokonaisvaltaisesti. Ja se on nyt se ongelma, että nyt meillä annetaan niin sanottuja erityisasiantuntijoita jonkun alueen, ja tästä seuraa sitten, että me ei oikeastaan edistytä mihinkään. Meidän missään niin kuin kansalaisten tietoisuus näistä turvallisuuskysymyksistä ei edistynyt näiden keskustelun kautta ollenkaan. Ja jos te oikeasti analysoitte näitä niin sanottuja asiantuntijakommentteja, niin nehän on niin semmoista akateemista höttöä, jota kuka tahansa voi sanoa, että juu, juu, näin ja noin. Ne ei, niissä ei ole haetakaan erilaisia vaihtoehtoja. Ja nyt tässä pitää olla sotilaallista asiantuntemusta. Nämä kaikki liittyy talouteen, politiikkaan, Yhdysvaltain politiikkaan. Ei ole käsitelty ollenkaan demokraattisen puolueen tai tämän epädemokraattisen puolueen ja republikaanipuolueen eroa ulkopolitiikassa, sisäpolitiikassa, armeijan suhteessa joka on aika oleellista. Että jos nyt republikaanit marraskuussa pääsis valtaan, niin armeijan satsattaisiin turvallisuuteen olisi aivan toiset voimavarat käyttää myöskin Naton puute. Ei mitään tämmöisistä puuta, joka on näin aika oleellinen asia. Ja toisaalta, jos Yhdysvalloissa on joku tämmöinen tuota selkeä linjainen vaikkapa presidentti joka sitten sanoo ja ohjaa NATOa, että se vahvistaa itse omaa puolustustaan, koska niinhän se täytyy olla. Jos meillä on rikkaita NATO-maita, Saksa ja monia muita, Ranska, niin kyllähän niihin täytyy satsata siihen puolustukseen. Jos puhutaan viidennestä artiklasta, niin täytyyhän on olla joukkoja, 40 000 on aika pieni joukko, jos sitä 20 000 on amerikkalaisia, ja niin hän olla olemassa keinot ja harjoitukset, että tosiaan puolustetaan vaikka paltiaa. Niin ei, ei tämä ole niin kuin tällainen itsestäänselvyys tämä asia. Ja miten talous, miten jos se Viljan homma siellä ä, ei, tuota, puhutaan, että ukrainalaista on kohta, YK on mukaan 90 prosenttia ukrainalaista on alle köyhyysrajan tilanteessa ja kaikkia tällaisia. Miten mikäkin vaikuttaa. Siis tämmöisiä syviä juttuja, jotka voisi olla ihan tieteellisiä, Siinä pitäisi olla taloustieteilijät. Tähän on aivan älytöntä. Nämä upi, jolle ei minkäänlaista näitä olevan taloustieton asiantuntemusta, eikä minkään tämmöisen alan asiantuntemusta, niin heitä nyt haastatellaan. Ja sen sijaan tämä Jan Hurri jotakin kirjoittaa ihan hyvää iltasanomissa, mutta hän on niin poikkeus. Mutta häntä ei kuunnella eikä anneta enempää tuota niin, tämmöistä medianäkyvyyttä hänelle muuta kuin sitten hän silloin tällöin tyrjottaa jonkun kolumiin. Mutta, mutta maailmahan on paljon taloutta, kaikkea. Se on semmoinen valtava kokonaisuus. Ja tämä maailma ei ole johonkin akateemiseen yliopistoon tai tutkimukseen, vaan purkkiin pistettävä asia. Sen takia, ystävät, tässä täytyisi tulla semmoinen muutos – niin, että ainakin mieti itse. Mieti omalta kohdalta, miten turvaisit perheesi ja tulevaisuutesi erilaisten uhkakuvien ää, tuota, edessä. Ja kyllä meidän valtiojohdonkin pitäisi herätä nyt miettimään näitä skenaarioita, mitä on olemassa kokonaisvaltaisesti. Jos haluat olla pohtimassa näitä minun kanssa, niin tilaa ihmeessä kanava, ei maksa mitään peukuta, jos tykkäsit, minä peukutan teille ja mennään eteenpäin. Kaikkea hyvää, kiitos, hei!